No Aromasen se suihku tuo se kotiin tavalliselle pulliaiselle semmoisen kylpylämäisen fiiliksen, kun käy suihkussa. No parasta siinä on ehkä se, että siitä saa semmoista arjen luksusta sinne kotiin, että siinä tulee kivat tuoksut samalla kun käy suihkussa ja se on semmoinen mukavan hellä se suihkunautinto. Joo, kyllä se meillä on tosi kalkkipitoinen vesi, että heti kun vaihdettiin nuo Aromasen suihkupäät, niin huomattavasti vähentynyt se kalkkisuus siellä kylpyhuoneessa. No itse en oikeastaan kärsi kuivasta ihosta, mutta puoliso on sanonut, että sen jälkeen kun vaihdettiin Aromasen suihkupäät, niin ei ole ollut kuivan ihon ongelmia läheskään niin paljon kuin mitä oli ennen. Kyllä mä suosittelen Aromasen suihkuja ja suihkupäitä. Se on pientä arjen luksusta jokaiseen kotiin erittäin edullisesti.